Jari Aulu Tinos-orkesterista, moi! Bändi täytti 50 vuotta ja päätettiin tehdä sen kunniaksi levy. Levyn nimi on 60 Beat ja pitää sisällään 60-luvun aitoa tavaraa. Siellä on stemmalaulua, rautalankaa, rokahtavampaa musiikkia laidasta laitaan. Bändi on perustettu 65 Lohjalla Casa Granden Pesulassa. Usein kysytään, mistä nimi Tinos tulee. Tässä tapauksessa se ei ole mikään kreikkalainen saari, vaan se on sillä perusteella tehty, että aikanaan 60-luvun puolessa välissä oli Jormas, Tages, tämmöisiä nimiä. Jormas tuli tietysti Jorma Veneskosken managerin mukaan ja Tages oli sitten ruotsalainen Tage, Mikael Erlander, joka sai sitten nimen siitä. Ja tietysti päätettiin sitten, että tähän kuulostaa hienolta ja meillä oli rumpali, jonka nimi oli Robert Tino Casagrande. Ja sieltä tää Tino löytyi ja siitä syntyi Tinos. Levyn voi tilata ja bändi voi myös tilata keikalle. Käy sivuilla tinos.fi, sieltä löytyy ohjeet ja osoitteet.